Moikka vaan kaikille ja tervetuloa mun uuteen videoon. Tässä videossa meillä olisi tarkoituksena vähän käydä katsoa noita uusia Ardenien heppoja, jotka tuli siis tänään tässä päivityksessä, ja ostaa ainakin yksi niistä. Näiden kuvien perusteella nämä hepot näyttää erittäin sulosilta, joten odotan kyllä tosi innolla, että saan yhden omaan talliin. Mut joo, pidemmittä puhetta, mennään vaan suoraan videoon. Elikkäs nämä hepot siis löytää täältä Laaksolan kylästä, mistä nämä vuonoheposetkin ja tinkerit. Onkohan nämä tinkereitä? En ole ihan varma, mutta täällä on näitä. Ei, täällä on pelkkiä vuonoheppoja, okei. Eli mä sekoitan nyt siihen Kuunsirpin kylään varmastikin tinkereiden takia, mutta vuonohevoset on täällä. Ei kun on täällä tinkereitäkin. Joo, eli olin siis aivan oikeassa. Mutta nämä on siis tässä vuonohevosten ja tinkereiden vieressä täällä Laaksolan kylässä. Ja näitä on siis 7 värivaihtoehtoa. Ja tällaisen saa ostettua täältä, kun oot levelillä 5, mutta sen yhden pintaista voi ostaa millä vaan levelillä. Mutta nämä kaikki muut värit löytyy täältä Laaksolan kylästä. Ja katsellaan nyt vähän. Näitä on siis nyt tää 7 väriä. Ja nämä on kyllä ihan sikasöpöjä. Siis mä en oikeasti kestä. Mä oon nyt vähän alkukäteen miettinyt, että minkä mä näistä ostaisin. Ja mulla on kyllä sille fiilis, että hän voisi lähteä mukaan. Mä en oikein tykkää tästä värityksestä ihan hirveästi, koska tää on jotenkin tosi tarkka ja tommonen röpölöinen, mutta näyttää vähän lumihiutaleelta, mutta tää on muuten tosi nätti heppa. Tätä mä kans rupesin miettimään, mutta tää mun hollannin puolivärinen on melkein samanvärinen, niin sit mä ajattelin, että ehkä jotain vaihtelua. Ja sit hänkin oli erittäin söpö, mutta mulla on tämän värinen Jorvikin ensiponi, niin ehkä pitäisi sitten ostaa tämä. Tää on tosi tämmönen raskas hevonen, että täällä on varmasti tämmöiset raskaat askelleet, joo. Siis näyttää kyllä ihan tosi lupaavalta. Eikä. Siis tuleeko tässä... Siis jos tässä tulee tai perhonen, kun tää erikoistempun tekee, niin oikeesti rupeenko itkemään? Ihana. Ihan sikasöpö. Tää on ihan upea oikeesti. Sitten katsellaan näitä harjoja vähän. Eli tää on tää perusharja tämmönen. Tää sopii kyllä tälle tosi hyvin. Sitten on tämmönen... tää on kyllä hieno kans. Tämmönen vähän kiharampi, joka peittää silmät. Mä en nyt oo ihan varma, että mikä tämä on. Siis mä en tiedä, siis onko tää niinku heinää? Tää näyttää heinältä. Tää on kyllä erittäin erikoinen, en kyllä hirveästi itse tykkää. Sitten on tää pystäri. En ole hirveä pystärin ystävä. Sitten on tämmönen lyhyempi pystäri. Sitten on pampulat. Sitten on nää letit, nää on kyllä ihanat. Ja sitten on ihan vaan tämmönen lyhyt. Siis tää on kyllä ihan sikasöpö harja. Et mä oon vähän silleen, pidäks mä tän normaali vai otaks mä tän? Pitää vähän miettiä. Okei, nyt kun mä oon vähän miettinyt, niin musta tuntuu, että mä kumminkin otan tämän pidemmän harjan, koska tää on ihan älyttömän söpö. Ja tää hevonen siis maksaa 900 starcoinsia, plus sitten tää harjatyyli nytten mulla. Joten ei kun vaan osteta. Mä oon miettinyt alkukäteen pikkasen nimiä, niin mä voisin nyt katsoa, että minkä niistä mä ottaisin tälle hepalle. Siis mä oon nyt 2 nimen paikkeilla. Mulla on tämmönen Misti-nimi mietittynä ja sitten on Westi. Ja mun mielestä tää Westi on kyllä ehkä silleen vähän söpömpi ja mä kyllä tykkään tästä nimestä tosi paljon, että ehkä me mennään Westelille. Ja me voitais laittaa vanha. Tää on vähän tämmönen väsyneen näköinen heppa, niin pisää vanha ja ruuna. Aika sopivat tälle hevoselle. Ja ei kun vaan osteta apua sinne mennä Starcoins, että siellähän on. Ja lähdetään hänet talliin ja lähdetään katsoa, että minkälainen heppa täällä on. Okei, eli lähdetään nyt katsoa näitä askellajeja ja muutenkin, että miten tää heppa käyttäytyy ja minkälaiset animaatiot täällä on. Katsotaan nyt eka näitä paikallaoloanimaatioita. Ja siis apua, toi kielijuttu oli ihan älyttömän söpö. Nostelee vähän takakavioa. Aika tämmönen väsyneen näköinen, mutta ihan sikasöpö kyllä. Katsotaan käyntiä. Aika tämmönen reipas. Nostelee näitä kavioita aika tolleen korkealle. Ehkä silleen mä en aatellut. Ehkä ihan tällaista. Mutta näyttää kyllä ihan kivalta. Vähän noi takakaviot tulee raahautua perässä, mutta ihan tämmönen rempsakas. Sitten katsotaan ravi. Aika tämmönen perus. Ehkä vähän laiska ravi. Mutta se on kyllä ihan ominaista tämmöisillä raskaammilla hevosroduilla. Sitten pienempi laukka. Tai lyhyempi laukka. Vähän tämmönen hytkyvä laukka tai tämmönen. Mun mielestä toi ukkeli menee jotenkin tosi tolleen hytkyvästi tällä hetkellä, mutta en mä tiedä, onko se vaan, että ne on ennen huomannut. Tää pidempi laukka. Siis tää hevosen pää jotenkin hytkyy tosi oudosti tässä tai tolleen vähän tolleen nyökkäilee. Tää on kyllä aika kiva. Katsotaan pysähdys. No toi oli kyllä
Siis toi on kyllä hieno. Siis mä tykkään tästä pysähdyksestä. Tää ei ole niinku semmonen ihan perus. Sitten katsotaan pystyyn nousu. Ihan sikasöpö. Siis wow. Tää on ihan sikasöpö hevonen. Sitten katsotaan hyppy. Katsotaan tässä lyhyemmässä laukas eka. Siis what? Se oikein tulee potkasee. Tommonen pikku takapotku sitten tässä pidemmässä. Siis toi potku on kyllä. Wow. Ja harmillisesti nyt me ei voida katsoa sitä erikoistemppua, koska tätä hevosta ei ole koulutettu 7-levelille, mutta mä todellakin toivon, että se perhonen tulee siihen, koska se on ihan sikasöppö, mutta voin kyllä sanoa, että tää on... Ai niin, tää peruutuskin. Siis tää on kyllä kans aika kiva, mutta pakko kyllä sanoa, että tosi kiva hevonen. Että itse tykkään ja tosi söpö. Että itse oon kyllä tyytyväinen tähän ostokseen. Tässä itse hevosessa tai tämän värityksessä mä en oikein tykkää näistä tämän pilkuista ihan hirveästi, kun ne on vähän tommosia. Ehkä liian tarkkoja, mun mielestä ne pitäisi olla vähän enemmän sumennettuja, mutta tosi nätti hevonen mun mielestä muuten. Ja tosi erilainen, mitä mä oon muuten ostanut. Mä oon kyllä iloinen, että mä ostin vähän erilaisemman hepan kerrankin. No niin, nyt me saatiin meidän shoppailukierros päätökseen. Ja nyt olisi aika päättää tääkin video. Eli kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon loppuun. Ja kommentoi vaikka alas, että aiotko sä ostaa, tai ootko jo ostanut Ardenien hevosta. Ja mitä mieltä sä oot siitä. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!